Nöpö! Ja Nöpö on kyllä ihan hölmökoira. No. Sä et halua. Paikka! Paikka! Nyt anna haistelemaan. Paikka! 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 Petra tulee perässä. Ota videokuva. Otat sen video? Joo, ne peräkkäin. Pakuun! Nöpö on kauhean lää. Kato nyt tota Petraa, kun menee Meksikon pikajuna. No. Missä ne koirat on? Tuo ruskea on siis Klein Pitch ja tämä valkoinen pikkupiru on Jack Russelin terrieri. Kuulkaa nyt kun se haukkuu. Ja sieltä jalkojen välistä näin ja... Heipä! Siellä. Ja älä pule mua, älä pule mua, älä pule mua. Nöpö autos. Nöpö on vähän säikyllä päällä. Pakuun! Kiitoksia ja näkemiin!